Moikka saunaystävät. Haluaisin esitellä teille kotimainen kosmetiikka, eli suomalainen kosmetiikka Mieleksen tuotetta Silva Arctica. Silva Arctica on kehittänyt tämä sarja koostuu erilaisesta hyvästä marjasta ja aineista, niin kuin valkoturve ja karpalo. Ja se on tämmöinen hierontaluide, joka laitetaan saunan yhteydessä, koska saunassa lämpö vaikuttaa positiivisesti ja auttaa lihaksia rentouttamaan ja ne hyvät aineet sitten imeytyy paremmin. Ja tämmöinen valkoinen, tämmöinen emulsiomainen tuoksu karpalolle. Seuraavaksi on minto ja hunaja, virkistävä jalkavoide. Sitä laitetaan ilmeisesti saunan jälkeen ja se on kans valkoinen. Mieto, mintun tuoksu. Sitten kasvonaamio, joka laitetaan saunan yhteydessä tai sitten kylpärissä. Minto, suklaa ja hunaja. Ja se on tietysti ruskea. Maisto suklaalle, todella makea ja pikkusen mintun maku ja tuoksu tykkä. Eli tämä on kasvonaamio. Seuraavaksi on Silva Arcticaan Camelina ja vainonputki ja kataja, eli Camelina on öljy, joka on erittäin tämmöinen rikas. Sillä on omega-3 ja omega-6. Ja se ei ole niin löysä, se paljon sitkeämpi kuin muut öljyt, ja sen takia sitä käytetään paljon kosmetiikassa. Katajamarja on havu tietysti, ja sillä on paljon antioksidanteja ja vitamiini C. Ja väännönputki myös on hyvin tämmöinen suosittu kosmetiikassa yrtti. Tämä on hierontaöljy. Sitä käytetään joka saunan yhteydessä, jos tietysti saunassa pitäisi olla 40 astetta, ei sitä enempää. Tai sitten saunan jälkeen. Kokeillaanpa minkälainen se on. Eli se on tämmöinen hyvin tuoksu on raikas ja erittäin riitoissa. Kannattaa kokeilla saunan jälkeen hieroa kavereita tai vaikka itseänsä, vaikka jalkapohjat voi hieroa tai käsiin laita. Näin. Oikein mukava. Ja sen Camelinan öljyn ominaisuus on se, että se imeytyy aika hyvin ihon. Sen takia se on aika paljon käytössä kosmetiikkatuotteissa. Ja viimeisenä mulla on kasvonaamio, valkoturve ja kuivumahla. No kuivumahlassa on paljon C-vitamiinia ja se kans disinfioi ihoa ja pehmentää sitä. Samanlainen vaikutus kuin kuivun lehdessä. Ja valkoturve puhdistaa ihoa ja toimii samalla tavalla kuorintava aineena. Katsotaan minkälainen se on. Eli se on tämmöinen valkoinen, hyvin paksukko. Tuoksu, mieto kuivan tuoksu. Eli tämä oli meidän kotimaisen Mieleksen 100% luonnollinen kosmetiikka. Suosittelen lämpimästi. Tervetuloa tilaamaan mun verkkokaupan saunahissi.com. Käykö tutustumassa, siellä on kivoja tarjouksia ja myös jäsenillekin omat edut. Kiitoksia paljon.